Tässä on tää mun uusi hevonen. Mennään ratsastaan. Tuu. Mä en oo ennen sillä ratsastanut, mutta hyvin tää menee. Tuu. Hei, tuu tänne. Moi! Onks toi se uusi hevonen? Joo. Vähän se on hieno. Niin no, mä en oo vielä ratsastanut tällä, mutta... Minkä rotuinen se on? Se on varmaan joku, en mä oikein tiedä. Joo, se on Suomen hevonen. Mikä sen nimi on? Se on tuo... mä oikein tiedä. Tai kyllä mä tiedän, mutta mun täytyy katsoa se mun kännykästä. Joo. Onpa se pölyinen? Se on tuo Lisbeth. Joo. Mä menen ekaa kertaa ratsastaan sille. Mä en oo ennen ratsastanut sille. Se on varmaan tosi kiltti. Mitäks niistä ostanut sinne? Joo, mutta ne sanoo, että on tosi kiltti. Tää on sellainen ratsu. Mutta mä ajattelin mennä tällä maastoon, kun en mä tykkää olla kentällä. Mäkin menen varmaan tänään illemmalla. Tai huomenna ehkä. Siis tuolla mun ponilla. Sillähän mä en voi ratsastaa, mutta ei mitään. Issu. Älä mene talliin. Ota siitä. Hei. Älä pistä päätä pois. Noniin, hei. Kuolaimet suuhun. Ne pitää pistää suuhun. Mä voin vähän ottaa. Otan täällä vaikka ne. Hei. Kuolaimet pitää pistää suuhun. Niin hyvä, kun emme voida ratsastaa ilman suitsia. Hei. Voisitko nostaa pääsi ylös? Hei. Hevonen. Jos mä vähän pesän tästä. Hyvä. Auttaa heti. Jos mä nyt koitan täällä. Ota. Voi voi. Onnistuisiko nää? Ui. Näin. Ei. Tuletko sinäkin ratsastamaan? Joo, tai en mä ratsastaa, kun tää on tänään vähän villi, mutta... Ja sä oot liian pitkä sille. Ois hyvin lillukka. Tän oikea nimi on siis Lillukka. Se on kiva nimi. Joo, tosi kiva nimi. Tää on paljon säikömpi kuin se, kun tää on niin pieni poni. Niin. Kyllä. Lissu. Niin me mennään. Lähte kotiin. Joo, lähdetään. Ei kun... Tule Lilli, mennään. Tää oli ihan kiva, vaikka mä meninkin tällä vaan käyntiä ja sitten menin käyntiä ehkä 10 minuuttia ja sitten mä tulin jo pois silästä, kun sitten mä enää jaksa, mutta älä nyt syö. Niin, pääsit laitumelle ja mä joudun siivoamaan sun kanssa. Lähdetäänkö nyt viemään? Joo, mä kautan tätä. No niin, mennään sitten. Hop hop. Noniin.
karsina. Mäkin taidan siivota. Siivotaanpa sitten. Ei täällä ole mitään. Onpa siisti karsina. Oho, tossa reksi. Oi voi. No. Onpa siisti karsina.